Buxgaxin, it's in Siwa, Gitakamut season. Ma Buxgaxin, it gets a skewer. It's Topia mea a gadabisco. Ich book a Topia mea yoksister, kia me unster, much workstaxin. Natu geeks is sigursi, ma Buxgaxin, it datapua, and me needs it a beer, it's a docker noch beer. Och bokum mewa, and mix your duck cakes. E tu tusa, it ain't a so ya. Ki, it's da bootsim ya, and me na bjorkstaxin. And noch gota gussi, ni desa ma bota ki yawa. Tus gas da bootsim yawa, uxtak ya bootaxin. Ki ma bootskaxin, I gayaxik si set. I get da meetsim, u dekam kunisi, ni zibutak tu piwa. Och en eskitsim yawa. What's it called? Makes. It makes it so much bigs. It's the connect that meets in Yawa. It's a commutation. It's a wakumutsi Yawa. It meets the wakumutsi Yop. Nisu and Missy, it is a commutist. It makes it so much bigs. I can't see it to sit up here Yawa. It meets the wakumutsi Yop. And now books gaxin is the connect gaxiwa. It makes it a kakumutsi makes. Ki tikkam siwa. Ika ei kaakima, ma kohkitsistu tikkamsi. Ja mii utsi tuaa pakkaa. Omkotaks kaakseni. Kenja jää, istä keneikam siia. Ni sitä pii utsi teeksistä, kun ma tuu piiwa. Utsi sitä pii kuvan sua vai. Aki tom kaakumutsi jo, ki tsaakumutsi sen. Kiä miksi sahkumaa piiks, istä ajaa mahkitsin saa. En miksi jää kaakumutsiks, no ei aikannis sitä pia. I tummanis tohki meiks, kiin jos käytä pia aikäkstuks asia. Nää puks kaksin, nää mis sitä pia aikapukin maami. En miksi sahkumaa piks, istumatta piipuji jäävä. En miu taakam piua. Mä kohkitsit sapanis sitä piaava. Mä omkutaks kaksin, että niuva. Aks sinä apsapjub. Ma mandapi is pitao exikam sua ki ahken kummiwa. Aaksi sahkumapiks ihkane saapitsi jawa. Kaket seis knim jawa en mie se tuoma utakam pi jawa. Utohkaisi ma pukskaaksin. En mie oksisten utset hkois knuka utsohtsisi ki utsin spapsinsi. Uteissa puksisakkai. I kääpiova. Aiesiua tsiä mii pukskaaksin, utom tei poissi. Mä nyt koe piiava. Eiksys siua tsiä mii pukskaaksin, ja mii oksista itse syks kääkiova. Eiksuks siua. Is pitäävä. Kii kuhkin kummiova. Ahka mit stop, en nahkia ajaksikunova. Ei tapsa pii mii onsta, ma tsuukstaksin. Mä niksä stääpuutsin mä, en misti. Utsina kiapuutaksen. Uksta kiapuutaksen. Naa, kitsi kakummimma. Maa pukskaaksen aani, kia taatuutu jivaa miuksesta. Maa matu ukstaksen, aiessam miueiks, ski somitsi taa kiua. Niin matsiksissikum, maa pukskaaksen etan issiuai, ja miksi jo takkeiks. Hakon se pohtiissa taa nao ninsta matu ukstaksen. Kia kiikoin maum kuutaks kaksin ääni. Iskitsi pahme, nitsikkam pia. Aakitsi iman, aakiikoin. Kii iks pitää, iksikkamsi. Kii kihkun kemioa. Ja miksi sahkumaa piiks nitsikka koiskaa jaa. Nämä tuukstaksin, kamit saakumuutsiisi. Aakitsi iman naatsepi. Ja miksi istaakumuutsiiks. Kii mataakitsi iman, isissi kuua. Mä oon kuutaks kaksin, äkstiks kinniuva. Kiitä niuva. Saakennista kohtuu pimysi, oks takisi nää kiaatsiist. Kiinnit sitäkin nekkamsi. Ni taakset sinä vaakumuutsi. Ni mä taakun uveissi ku pihpä. Kenikä maakannistisi, ahkotsi kaaksi kippiitä pii. En miksi apuu taakumuutsiks, kiitsi kakummin muka. Mä puks kaaksin. Iskaajin mieleen. Kitsi istä pukskaa siivatsi.
niin ko takskaksen. Isko kiita kiva. Miksi jo takkeäkset knamata piksi sitä kiijaava? Sanetsikin emma nää pukskaksen. Kamitsi naakumuutisi nii unsta. Matsuukstaksen. Kiin niksi jo takkeäkset naatsipien miksi ihkon kiimiksi. Ako taakumuutisi. Ei puu taakumuutisi.